Lempolla kauden eikä harkkapeli Akavolleita vastaan perjantaina areenassa. Tatu Vuorenmaa, uusi joukkue, miten olet kotiutunut Lempäällä areenalle? Ihan kivasti. Olet varmaan kolmisen viikkoa reenittanut pyöriä, niin ihan hyvä meininki ollut ja ihan hauskaakin ollut. No Jyri, miten sun alukausi on mennyt? Sä oot tässä niin kuin kulkenut reservejä Lempäällä väliin. Joo, ei ole kämppää oikein löytynyt täältä, niin ollaan kulettu sitten Reisjärveltä asti ja välillä poissaoloja, mutta yritetään nyt sitten olla vähän enempi mukana. No hei, ensimmäinen matsi tuolossa, Tatu, mitä ajatuksia sulla on Akavollesta vastustajana? No varmaan tulee aika kova vastustaja tänne. Pari tuttua pelimiestä, Tihumäen Matias ja Mäkisen Sakkekin siellä pelaa, niin ihan innolla odotan ja varmaan tulee juu pirun hyvä ottelu ja tasokas. Jyri, sä oot viemänä palasta Akaan paidassa. Mitä muistoja jäi siitä hienosta kaudesta? Oikein hyviä muistoja, että kyllähän se melkein oli täydellinen kausi, mutta kyllä hopee silti lämmittää ja kiva nähdä perjantaina Ilja täällä. No hei, sulle on tosiaan tosi tuttu joukkue, niin kerro meille vähän, että minkälainen porukka Akaan ja mitenkä se voidaan yllättää? Joo, eiköhän rennolla fiiliksillä lähdetä pelaamaan, ei kyllä saa yhtään niin kuin yrittää liikoja ja kova syöttö, siellä on kans kova syöttö vastustajalla, niin pakko lähteä vähän sitä haastamaan.